teema on mobiililompakko, joka siis mahdollisesti tiivistää koko maksutapahtuman mobiiliin. Ja tästä mahdollisuudesta meille tulee kertomaan Elias Pietilä Quickista. Tervetuloa! Kiitos. Onko tämä mikrofoni vähän silleen, että se mun naama irti? Langallinen teknologia. Jees. Tervetuloa munkin puolestaan mobiilimaksaminen 2012 tapahtumaan. Niin, joku voisi olla sitä mieltä, että on 2013. Teistä oli Juhannesta kysyi, niin reilut puolet oli viime vuonna täällä, eikö niin? Mä ajattelin, kun mä katselin tätä mun aihetta, että vedetään viime vuoden slaidilla, kun aika samanlaista settiä. Kiertätaus on opintoja ja näin edelleen. No ei, kyllä se valitettavasti käännetystä pikkusen se ei toimi liikkeelle. Noin, katsos. Kyllä se vaan niin vuosi on taas mennyt. En tiedä minne. Todellakin mobiilimaksaminen on vähän niin kuin aina fuusiovoima. Se on siinä jossain ihan kohta. Jos katsoo mitä Suomessa on tapahtunut viimeisen vuoden aikana, niin aina oikeastaan juttu, mikä mulle tulee mieleen, on McDonaldsin kolipilahti. Ei siis oikeasti hyvä applikaatio. Mä oon saanut silleen 2 ilmasta juustohampuruleista. Se homma toimii silleen, että kännykällä pitää mennä skannailemaan tuollaisia vähän QR-koodin näköisiä systeemeitä ja sitten kun niitä skannaa 10, niin saa juustohampurilaisen tai jotain muuta. Tuossa on muuten kaikki ne 4 koodia, joita on niissä mainoksissa. Jos haluaa, niin puhelimet esiin ja ottaa nyt talteen. Tai sitten käy hakemaan presentaation myöhemmin. Niin tuolla säästää sen ongelman, että täytyy käydä siellä niitä oikeita mainoksia kuvaamassa. Mutta tämäkin idea valitettavasti tulee Tanskasta. Tämä on Tanskassa alun perin tämä softa ollut. Ja no, mutta siellä se oli ihan ylivoimainen ykkönen. Suomessakin nousi ykköksi. Oikeasti fiksu idea, se voit hakea yhtä juustohampurilaista, niin kyllä sen ostat sen juoman tai toisen juustohampurilaisen. Kyllä se niin tehdään oikeasti lisämyyntiäkin, ettei se ilmatteeksi se ruoka sieltä ulos käy. Mutta ei meillä oikein vielä mitään muuta kuin mobiilimaksamista. Siis maksutilanteessa mobiilimaksamista oikein tullut vastaan. Maailmalla tilanne on vähän toisenlainen. Mobiilissa tehdään paljon rahaa. Supercell, joka on suomalainen yritys, tietysti tekee rahansa jossain ihan muualla kuin täällä. Tekee noin miljardi taalaa tänä vuonna. Ihan käsittämätön määrä rahaa. Nyt on joku 60 tyyppiä. 15 miljoonaa lähdä. Mutta oikeastaan tää on sitä sähköisten hyödykkeiden ostamista. Ja mä puhun tänään lähinnä siitä point of sale -meningistä, mistä tässä on kyse. Siellä taas sitten Starbucks, joka on täällä mainittu tänään, niin tekee Jenkeissä 10%, yli 10% liikevaihdostaan mobiilimaksamisella, kännykkäsoftalle. Ja tää on ihan oikeasti siis kahvia eikä mitään timantteja tai muuta tommoista niin virtuaalihyödykettä. Ja se on paljon rahaa, siis valtava yritys, varmaan joku 800 miljoonaa tänä vuonna. Tätä tapahtuu myös muualla kuin Keniassa. Vaikka siis tietysti Afrikka on niin oma kova kuviossa, mutta niin kuin länsimaissakin Starbucks tekee massia ihan oikeasti. Sitten tämä Square, jota on tässä kanssa palloteltu tänään, niin prosessoi noin 15 miljardia. Tällä hetkellä jos ottaa sen niin tahdin ja sitä vetää vuoden eteenpäin. 15 miljardia mobiililla point of sale -järjestelmä. Mutta tämäkin on taas vähän eri juttu. Nyt puhutaan mobiilimaksamisesta noin niin kuin asiakkaan mielestä. Mutta siis mobiilissa tapahtuu isoja juttuja, se tikkuu paljon rahaa, mutta ehkä näille yhteinen tekijä on se, että ne on todella vanhaa teknologiaa. Eli me ei ole missään nimessä bleeding edgellä, kun me puhutaan Squareista tai me puhutaan Starbucksista. Me ei käytä NFCtä. Ja tämä systeemi, mitä ne käyttää, olisi ollut oikeastaan tehtävissä jo ekasta kosketuskäyttöliittymästä puhelimesta tai ennen sitä. Eli ainakin 5 vuotta sitten. Mä en tiedä, että Mobira Citymanilla olisi ollut ihan vaikeaa. Mutta sen jälkeen. Oikeastaan siis tässä pointtina se, että ihmiset pelkää suottaa, että teknologia vanhenee. Vaikka mobiili on nopeasti kehittyvä ala, se kehittyy
kehittyy todella hitaasti. 5 vuotta on loppujen lopuksi aika lyhyt aika. Esimerkkinä tein 4,5 vuotta sitten pelin, ja sen latausennätys on 2 viikkoa sitten. 180 000 kappaletta. Ja se peli ei ole läheskään yhtä suosittu nykyään kuin se oli ennen. Ei missään nimessä. Mutta se markkina on kasvanut niin valtavasti, näitä laitteita on vaan ulkona niin paljon enemmän, että niitä käyttäjä, niitä lataajia on paljon enemmän. Ja oikeastaan koko pointti on se, että jos haluaa tehdä oikeasti liiketoimintaa, jos haluaa tehdä rahaa, täytyy olla siellä, missä on käyttäjiä. Ja vanhassa teknologisesti niitä on. Okei, joku voisi sanoa, että mennään sitten kaikki SMS:ään. Toivon, että ei mennä, koska me ollaan keksitty siltä vähän parempia asioita jo. Okei, no nyt kun saatiin omat softat ruudulle, niin voidaan kertoa, kuka minä olen. Eli olen semmoista firmasta kuin Quick. Ja Elias Pietilä, yksi perusteista. Me ollaan nyt 5 vuotta katsottu tätä mobiilin kehitystä. Ja tehdään räätälöityjä sovelluksia kaikille suurille mobiilialustoille. Niillä on tommonen reilu 20 miljoonaa latausta. Itse asiassa tuli voittamaan tällä pelillä Apple Design Awardin. Ja homma menee hyvin eteenpäin. Tulkaa toki juttelemaan, jos joku haluaa itselleen sen mobiilisofta. Mutta tänään on tarkoitus puhua tuosta mobiilin maksamishommasta. Mobiili on ihan hemmetin hyvä kanava vaikuttamiseen. Se retail-vaikutus vuonna 2012 Deloitteen tutkimuksen mukaan oli noin 160 miljardia. Eli nyt puhutaan siitä, että mihin se vaikuttaa. Noin 5% ostopäätöksistä Deloitteen mukaan, niissä vaikuttavana tekijänä on mobiili. Siis 160 miljardia yhteisvaikutus. Näitä laitteita me käytetään 2,5 tuntia päivässä. Tämä on jenkkiluku. Jenkeissä katsotaan paljon telkkaria, mutta sitä on vain 28 tuntia. Se on siirtynyt tänne säädään. Tämä on niin kuin melkein yhtä paljon ajankäyttöä molemmissa. Miettii kumpaan panoistaan enemmän. Ja 80% siitä ajasta menee applikaatioissa. Eli se selainkäyttö on vain yksi applikaatio, mutta rinnalla se on noin 2%. Ja siis tästä 2,5 tunnista siis semmoinen vajaa 2 tuntia me käytetään applikaatiota päivittäin. Se on ihan hirveä määrä ja sen takia saadaan aikaiseksi tuollaisia vaikutuslukuja. Mutta onko se sitten hyvä alusta maksamiseen? Jos me katsotaan viime vuoden lukuja, 2012, paljonko tämmöisillä Wallets-tyyppisillä applikaatioilla, Google Wallets, kaikki Starbucksin oma applikaatio, paljonko niillä oikeasti ostettiin reaalimaailman hyödykkeitä? Jenkeissä 500 miljoonaa. Ja siitä on pääosa kahvia. Eli siis niin kun paljon on ollut puhetta Google Walletsista, lopputulos on se, sieltä ei mene rahaa sille. Eli oikeasti mobiili on vaikuttamisen kanava. Se maksaminen on ainakin tällä hetkellä vähän ikävä. Ja yksi syy siihen mun mielestä on se, että me helposti ajatellaan, että olisi hemmetin hyvä idea käyttää sitä kuin luottokorttia. Ja sehän koko tämän NFC:n niin pointti lähtökohtaisesti on. Ja mun mielestä on typerä idea. Ja siihen on oikeastaan, mulla on yksi kuva, joka kertoo sen kokonaisuudessaan. Ja tää on Visan jostain blogista. Okei, meillä on siinä terminaali, meillä on siinä kännykkä, jossa on Visan koodi. No, ennen kuin se puhelin on ilmestynyt tuon terminaalin päälle, se on täytynyt repiä sieltä samasta taskusta tai laukusta, mistä se lompakko olisi tullut. Sen lisäksi on luultavasti joku turvakoodi, jolle se pitää avata, kun se lompakko aukeaa ihan nopeasti. No se osaa avata sitten softan sen NFC:n perusteella, mutta sitten lopputulos on se, että mulla on se mun 500 euron hieno puhelin mun sormien välissä. Mä hinkkaan sitä fyysisesti johonkin toiseen objektiin ja tiputan sen siinä prosessissa. Ja mun mielestä tämä on ihan siis klassikko, miten kiinnostunut on tuon napin tuohon noin. Et samaan aikaan kun sä pidät sitä, sun pitäisi kai painaa sitä vielä. Et oikeastaan saadaan 2 kertaa käyttöön. Niin kun ottamatta edes huomioon sitä, että tästä vehkeestä loppuu akku kohta. Tai oikeastaan, jos huomioon, että muut loppuu jo, tää on kuollut. Sillä ei enää osta yhtään
koko tämä lähtökohta siihen, että kännykällä pitäisi maksaa kuin luottokortilla, että se prosessi on sama, niin ehkä vain juontaa juuri siitä, että nähtiin, että hei, meillä on tämmöinen terminaali jo valmiina, niin eiköhän käytä sitä samaa terminaalia tähän näin. Mut miksi hemmetissä meidän puhelin on pystynyt 30 vuotta puhumaan toiselle puolelle planeettaa, mutta maksamishetkellä sitä pitää fyysisesti hieroa niin kuin tekisi tulta? Mun mielestä tähän on oikeastaan kaksi ratkaisua. Ensimmäinen ratkaisu on, että se kännykkä, joka nyt tällä hetkellä on taskussa, laukussa, pitää saada pois sieltä. Tai jos me otetaan tämä maksaminen ja hoidetaan sinne point of sale näppärästi, se pitää pystyä lukemaan sieltä taskusta. Niin kuin me pystytään etänä langattomasti hienosti puhumaan ja tekemään kaikkea muuta tätä hienoutta, mitä kännykä pystyy tekemään. No jos mietitään tätä ykköstä, eli miten me saadaan kännykkä pois taskusta, niin tietysti ykkösvaihtoehto on se, että vyökotelo. Siis mun mielestä on niinku, me laitetaan kaikki kännykät vyölle ja sitten me siirretään se terminaalille halvemmaksi. Laitetaan siihen kiinni. Ja ei siinä mitään. Me ei kaikki olla niin retrohipstereitä, että me kehdataan käydä vyökoteloissa, toisin kuin presidentti tähän. Niin mä en usko, että tää tulee ratkaisemaan mitään. Oikeesti tää ykkönen mun mielestä on ehkä enemmän tää älykellopuoli. Kun kuulin eka kertaa, että nyt olisi tulossa Samsungilta ja varmasti Appleltakin tulee älykello. Mulle miettii näitä 90-luvun alun kellopelejä. Ja nämähän on niin lähtökohtaisesti tosi fiksuja, koska ne on kiinni toisessa kädessä, niin se on pakko kalta vain yhdellä kädellä. Ja kuten me huomattiin, niin tämä ei oikein lentänyt, vaan niin päädyttiin siihen, että kyllä sitä on parempi pelata sitä peliä kahdella kädellä. Mutta tässä on pointtinsa. Ja mä toisin sen pointtinsa, että eihän se voi korvata kännykkää, koska kännykkää on kiva käyttää softia. Että miksi mä haluaisin käyttää niitä softia tälleen. Mutta siinä on yksi pointti, se on kädessä. Eli nämä älykellot vois ratkaista tämän maksamisdilemman sillä tavalla, että jos mulla on kädessä ja silloin tässä. Mun ei tarvitse repiä sitä kännykkää ulos, mä tuun sen maksupisteelle, mä heltan kättä. Nyt siitä on jotain juttuja. Toinen tietysti on se, että miehille ainut sallittu korvun kello. Ja mulla on jo kello, en mä halua tommoista. No joo. Mut siis näissä kelloissa vois olla ratkaisu. Toinen tommonen vähän villimpi idea liittyen tähän ranteisiin olisi tämmöiset rannekkeet, mitä ihmiset jossain kohtaa tykkäisi kovasti pidellä. Kunnes kävi ilmi, että vähän dopingia liikaa kaverissa. Mutta niinku, me voitaisiin tehdä ranneke, joka sisältää sen NFC-run ja keskustelee sen taskussa olevan kännykän kanssa Bluetoothilla. Bluetooth LE käyttää hyvin vähän akkua, siinä voisi olla pieni akku siinä rannekkeessa. Ja tämä teki sitä jossain mielessä turvallisemmaksi se, että jos on nyt hukkaan sen etäluotettavan kännykän, niin sillä pystyy maksaa heti. Mutta tässä olisi kaksi tuotetta, eli mun täytyisi alussa katkaista käsi, ottaa se ranneke ja sitten se kännykkä, eli ne toimisi vaan paremmin. Ja sinänsä se ranneke sille ei olisi mitään arvoa, niin voisi pitää uuden käteen, jos se kuluu ja näin. Ja mikä parasta, niin tähän siis brändäyksen mukaan, eli kukapa ei halua sitä mustaa Amexit-ranneketta sillä vähän maksaa tällä. Tai sitä lisää elektronanneketta. Mutta ihan oikeesti tää brändäys vähän katoaa siinä kohtaa, kun me siirrytään kännykkämaksamiseen. Kukaan ei näe enää sitä, että sä heität sen sun hienomman kortin siihen pöpytään. Siinä on ihan oikeesti pientä arvoa siinä, ja sitähän niin tätä arvoa esimerkiksi jos Amexi myy, että sulla on vähän hienompi kortti. Mutta tää voisi toimia. Tässä olisi niin uusi ratkaisu tähän. Mun mielestä siltikin ehkä hienompaa. Ja mun mielestä tässä on se oikea ambitiotaso. On se, että meidän ei oikeasti tarvitse mitään fyysistä kommervenkkiä tehdä, että me pystytään maksamaan asioita. Me ollaan kehitetty hieno laite, jossa on kaikenlaisia antenneita, niin eiköhän me nyt voitaisiin saada se niin, että se voi käyttää siellä taskussa. Ja yksi ratkaisu tähän olisi, ja tämä on melkein vähän samanlainen juttu on käytössä Squarelle, Pay by Face.
Sitten kun laitat sen applikaation päälle ja kävelet kauppaan, niin sen kaupan point of salein lätkähtää, että nyt Elias on kaupassa. Mä menen sen tiskille ja sanon, että mä oon Elias. Sitten ne katsoo siitä listassa, siinä lukee Elias, siinä on mun lääkävän kuva. Mä oon vähän semmoinen tyyppi. Ja painaa siitä nappia. Minkään ei tarvitse koskea. Vähemmän bakteereita. Mutta Bluetoothilla tää olisi oikeastaan vielä tarkemmin. Eli sinne tuonne kauppatiskin sisään jonnekin kätketään Bluetooth-anturi, joka sitten katsoo, että mikä laite on lähempänä sitä listaa sinne lähellä olevia laitteita. Ja niissä on aika tarkka etäisyysmitta. Ja sillä lailla joku semmoinen 2 metrin sisällä kaikki käy. Ja siihen sitten sen kauppan eri ruudun tulee niiden ihmisten kuvat, jotka on siinä lähellä. Ei tarvitse sanoa mitään nimeä, ja katsoo, että jaha, siinähän se on. Se syyllinen. Ja painaa nappia. Tai sitten me voidaan tähän yhdistää pinin. Eli marssit siihen, painat itse sitä omaa naamaa ja lyöt sen pinin. Mutta sun ei taas tarvitse kaivaa yhtään mitään taskuista. Kyllä sekin nopeuttaa. No oikeastaan niinku pointti tässä on se, että jos me halutaan käyttää kännykkää kuin luottokorttia, niin me saadaan aikaiseksi luottokortti, joka on painavampi, hemmeisesti kalliimpi, suurempi ja josta voi loppua akku. Tosi hyvä. Ja toisaalta tällä Bluetooth-älleellä. Bluetooth-älleissä on se huono puoli, että siinä lukee Bluetooth, koska kaikki vihaa Bluetoothia. Mutta se on oikeastaan historia. Bluetooth-älleen on hyvä teknologia. Ja sillä se voisi tehdä paremmin. Mutta silläkin se voi tehdä sen verran vähän paremmin, että tämä ei ole mikään mullistus. Olisi se aika siistiä, että me tuun sinne kassalle ja homma toimii, että mun ei tarvitse oikeastaan tehdä yhtään mitään. Mutta niin jos me mietitään sitä prosessin kestoa nykyisellään, niin siinä säästää muutamia sekunteja. Muutamia sekunteja myös säästää sillä, että sillä aikaa kun se kassaneempi lappaa näitä mun tuotteita, voisin sillä aikaa syöttää mun pinin. Sillä aikaa syöttää mun pinin siihen laitteeseen, valitaan näitä debit vai credit. Että siinä kohtaa, kun se vihdoin on valmis niiden tuotteiden kanssa, mä vaan painan OK sille summalle. Nykyään täytyy odottaa, että se pitää ne kaikki tuotteet sieltä läpi ja sen jälkeen aletaan räppää niiden korttien kanssa. Nämä vois tehdä samaan aikaan. Ja nyt siellä joku sanoo, että onko standardit sanoo, että se on pakko suottaa samalla hetkellä. Standardit on meidän keksimiä. Nyt voi niinku miettiä, että mikä nopeuttaa kauppaa, mikä nopeuttaa jokaista transaktiota tuolla kaupassa. No joo. Mut siis pääpointti, tää ei oikeesti mullista yhtään mitään. Muoviset luottokortit on ihan jees. Niitä on aika lopullisesti on aika rännen määrä sulla taskussa. Se ei ole se ongelma. Ongelma on enemmän siinä niissä 57 kanta-asiakaskortissa ja niissä kupongeissa ja siihen liittyvissä asioissa. Eli mun henkilökohtaisen näkemyksen mukaan Kvikki voi tehdä teille maksusohjelma. Niin maksaminen on kumminkin hygieniatoimenpide. Se on vähän niin kuin pakko tehdä, mutta siinä ei ole mitään magiikkaa. Kanta-asiakkuus taas on niin kuin taidetta. Ja mobiili on tähän paras piirtalosta, paras kanava. Ja siihen on tietysti, no me kaikki tietää miksi se on siihen paras. Se on reaaliaikainen, voidaan lähettää SMS, voidaan lähettää pushia. Se on henkilökohtainen, jokaisella on oma laite. Se on aina mukana ja se tietää missä olet. Siinä on enemmän kontekstidataa kuin missään muussa kanavassa. Mutta se on kumminkin jossain mielessä niin massamedia, vaikka se onkin todella henkilökohtainen. Nyt jos niin miettii sitä, että data on sijoittumista, se oikeasti taistellaan. Data. Niin siinä maksutapahtumassa syntyy sitä myyntidataa, sitä, että mitä minä ostin. Se on ihan todella arvokasta, mutta osittain mielenkiintoisempaa on vielä se, että mikä johti siihen, että mä päätin ostaa ne. Ja sen voi antaa se mobiilissa oleva kanta-asiakaskanava. Sitten voidaan seurata, mitä uutisia mä luin, mitä tarjouksia mä selasin, että mä päädyin ostamaan ne tuotteet, mitä mä ostin. Jolloin mä annan ymmärtää paremmin, mitä markkinointi toimii ja mikä markkinointi taas ei toimi.
loppujen lopuksi mobiili- ja kanta-asiakkuutta ei missään määrin kiinnosta, miten se maksu tapahtuu siinä myyntipisteellä. Vaan sitten se järjestelmä osaa kertoa meidän pilvipalvelulle, että se käyttäjä osti näin. Sen jälkeen pystytään viestimään siihen mobiililaitteeseen ihan ilman mitään NFC tai lähitunnistamista tai mitään muuta. Ja mikä parasta, se on tehtävissä tänään. Se on osa sitä vanhaa teknologiaa, joka ei ole kaikilla taskussa. Mutta jos mietitään sitä kanta-asiakkuutta, ja siinä taisi lukea siinä speksissä tälle puheelle, että siinä on jotain kupongit ja alennukset ja leimapassit. Niin ne on ihan jees. Meitä on ollut pitkään. Nyt me vaan saadaan kohdennettua kunnolla. Ennen lähetettiin postissa kaikille sama kuponki. Nyt mobiili antaa sen, että nämä voidaan lähettää kohdentusti ja ei tarvitse saksia. Ne on aina hukassa. Mutta sen lisäksi mitä tämä mahdollistaa paljon muuta. Jos mietitään plussaa, kaikki tuntee plussaa, niin käytetään sitä esimerkkinä. Ei ole meidän asiakas, mutta saa tulla. Plussapisteet. Plussapisteessä on yksi mahtava hyvä puoli. Ne on virtuaalivaluutta. Ja jokaisella toimijalla tässä maailmassa pitäisi olla oma valuutta. Miksi? Koska pääsee painamaan rahaa. Ja rahan painaminen on siistiä. Toisaalta tässä on se pieni ongelma, että jos painat sitä rahaa, niin se on sun asiakkaille eikä itsellesi. No, mutta kun mietitään paremmin tätä, me pystytään oikeasti pelillistämään koko kauppakokemus siinä mielessä, että sen sijaan, että me lähdetään vain kuponkeja ja leimakortteja, niin sä saat palkinnon siitä, kun sä astut sinne kauppaan. 100 plussapistettä, onneksi olkoon. Siitä, että hei, sä kävit 5 eri tyyppisessä kaupassa tällä viikolla, niin voidaan antaa siitä pisteitä. Ja ihmiset saa uusia motivaatioita mennä paikkoihin. Koska nyt ennen niin vaan tarjousten perässä, niin ne saa sen palkinnon takia mennä jonnekin. Me voidaan palkita ihmisiä siitä, että niillä on kärsivällisyyttä jouluruukassa. Ne on siellä jonossa ja niitä kaikkea ketuttaa ja helvetisti. Niin me voidaan lähettää siinä kohtaa sinne kauppaan viesti, että kiitos kun jaksat odottaa, menee vielä puoli tuntia, mutta siinä on sulle 500 plussapistettä. Pystytään oikeasti luomaan paljon monimuotoisempi, paljon monisyisempi kanta-asiakkuusohjelma. Ja mietitään viestintää ostoksen jälkeen, ja siinä kohtaa kun mä oon sitten jaksanut kaivaa sen plussakortin ja höllätän ne kortit siitä läpi ja sieltä sitten tulee lopuksi laskukelman maksamus, jees, niin tulee viesti puhelimeen, että kun käytit plussakorttia, niin säästät juuri plussatarjouksessa 5,30 € ja sait 1800 pistettä. Eli niin kun saadaan heti se ihminen palkittua myös, että se tajua, mitä saa palkittua. Meillä on mahtava kanava siitä mobiilissa. Ihan oikeasti kanta-asiakkuus nousee ihan uudelle tasolle, jos niin halutaan mobiilin avulla. Vielä yksi juttu, joka on sisäpaikannus. Mehän ollaan suunnilleen kaikki tossa, mutta sitten me ollaan tarkemmin jossain muuta. Ja se, että me puhutaan kepsistä, kun puhutaan paikannuksesta, niin on vähän huono juttu, koska usein ollaan paikoissa niin kuin täällä. Ja tässä ei ole kattoikkunoita. Se vaatii satelliittiyhteyden. Mutta meillä on nykyään teknologioita. Yksi niistä on Bluetooth, toinen niistä on Wi-Fi, jolla me pystytään tekemään sisäpaikannusta. Ja tämä sanotaan kauppakeskus. Tai ei ole pelkästään se hemmetin sippari. Niin nyt me tiedetään, missä ihmiset viettää aikansa ja miten ne johti ostopäätöksiin. Ja me voidaan viestiä siinä kohtaa, kun ne astuu siihen Brenille-osastolle, että nyt tonne sieltä hyvä digi. Tai oikeastaan kun on kävelemässä ohi siitä. Nehän tahallaan laittaa ne maitopurkit sinne takanurkkaan, että kaikki joutuu kävelemään niiden ohi. Mutta nyt me voidaan siinä kohtaa, kun ne yrittää kävellä, niin pommittaa niitä viesteitä. Ja tietysti siis pelkästään myös tämä massadatan kerääminen, ei pelkästään jonkun yksilön kohdentaminen. Ja tällekin on olemassa jo valtava laitekanta. Meillä on pääosana meistä on puhelin, jossa on Wi-Fi, ja suurella osalla meistä on puhelin, jossa on Bluetooth-väline. Ja ne pystyy tekemään sisäpaikannuksen, eikä maksaa yksinkertaisesti. Nyt jos mietitään pelkästään sitä, että kun sä astut siihen kauppaan, astut sen sittariin ja tulee viesti, että nyt tässä olisi tämän päivän ruokavinkki.
mä ainakin mietin kovasti, että mitä sitä tänään taas söisi. Joo. Pointsi tästä. Mobiilikanta-asiakkuus oikeasti ratkaisee oikeankin ongelman. Se maksamisongelma on vähän keinotekoinen ongelma, se toimii jokin jees. Tässä päästään eroon postista ja saksista ja lompakosta, joka on täynnä jotain kuponkeja ja silppua. Ja ei pelkästään sitä ostosdataa, vaan ne syyt sen ostoksen takana. Se on oikeasti mahdollisuus mullistaa bisnestä. Laitekanta, teknologia, vanhaa, olemassa olevaa, testattua. No niin, nyt päästään vihdoin siihen otsikkoon, joka oli se, että lompakko vedistää asiaa. Ja mulla on pieni ongelma että lompakkojen kanssa, koska tämä on taistelu datasta ja asiakkuudesta, kuka omistaa sen. Ja jos sä olet lompakossa, niin se lompakko omistaa sen. Jos sä olet semmoisessa sohtassa, jossa niin on kaikki sun kilpailijat, niin se palveluntarjoaja, sehän niin laskuttaa datasta, antaako se sulle edes pääsyä siihen push-kanavaan, siihen lokaatioon, kaikkeen siihen, mikä tekee mobiilista mahtavan, niin saattaa olla, että sä et saa pääsyä siihen. No, tietysti meillä on Suomessa palvelu kuin Karhu, ja se on hyvä palvelu, mutta mä näkisin, että siellä isoimmissa brändeissä on oikeasti oikeutus olla myös oma applikaatio. Tietysti on paljon liikkeitä, jotka hyötyy mobiilista, joten ei kannata perustaa omaa palvelua, vaan just löytää se kriittisen massan sitä kautta, että on yhdessä muiden palveluntarjoajien kanssa. Ja oikeastaan siis jännähän on se, että Suomessa ei vieläkään yhtään suurta kanta-asiakkuusjärjestelmää mobiilissa. Eli vaikka tämä teknologia on ollut käytännöllisesti katsoen samoja vuosia, niin siellä on vieläkin se tila sille ensimmäiselle, joka tietysti saa sitä kautta enemmän pommiarvoa kuin muut. Eli, no, mun näkemys on se, että maksaminen mobiilissa on hankalaa ja jossain määrin turha keksintö. Se on ihan jees. Se parantaa pikkusen, mutta se ei mullista mitään. Mutta mitä voidaan mullistaa on kanta-asiakkuus ja siihen liittyvät toiminnot. Jees. Kiitoksia. Meillä on varmaan runsaasti aikaa, kun mä juoksin ton läpi. Joo, kysymyksille aikaa kyllä tässä. Hyvä esitys. Se on kyllä pakko sanoa, että toi maksaminen pitää paikkansa. Mulla kestää 15 minuuttia kassalla, kun mä lastaan tavarat ja sitten kun lastaan ne kasseihin, niin mua ei jaksa kiinnostaa se kortin käyttöaika. Mutta kuten mä sanoin, niin me ollaan tehty mobiilimaksamisella ja mobiiliostamisella ihan hyvä määrä palvelua. Ja me ollaan mahdollistettu sillä uusia asiakkuuksia, jotka ei edes muuten syntynyt. Se on totta, ja tässä nyt puhutaan siitä, että jos ostetaan kännykällä kännykkään, mekin on tehnyt tietysti labyrintillä, ja ilman sitä, että sitä pystyy siitä suoraan siitä näppäilemään ja ostamaan suoraan kännykällä, niin sitä ei tapahtuisi. Mutta jos nyt puhutaan just kivijalkakaupasta, niin siinä kohtaa maksaminen on vähän niin kuin turhakin. Mobiilimaksamisen nämä muut puolet erityisen tärkeitä. Ja mun mielestä, jos me halutaan kasvattaa esimerkiksi kännykän roolia e-commerceissa, missä sen rooli on vielä pieni. Esimerkiksi iPad on isompi kuin kaikki muut kännykät yhteensä e-commerceissa, koska se näyttää niin paljon kivempi ja kaupat toimii sillä paljon paremmin. Mutta mä uskon, että tätä pystytään oikeasti järkyttämään tätä suhdetta, vaan tuomaan just oikeat tarjoukset, niin nostamaan sen helposti siitä laitteesta. Niin se rooli saadaan parannettua myös tässä niin reaalituotekaupassa. Mutta siinä kohtaa, kun mulla on se fyysinen tuote myös tässä, niin siinä kohtaa sen maksaminen kännykällä on kiva juttu, mutta ei niin vaadittava asia. Kovin hiljasta on, ei se mitään. Viime vuonna joku sanoi, että kivan näköiset slaidit, en ymmärtänyt yhtään mitä se puhui. Toivottavasti, että meillä on verkki siitä. Oi, kiitos, oli ihan hyvä presenssi. Vähän ehkä ymmärsin. Mä voisin silleen vähän enemmän ymmärrän, että sä haluaisit provosoida tuosta mobiilimaksamisesta, että se ei ole se iso juttu.
Mutta mä luulen, että syy, miksi kanta-asiakasohjelmat ei ole mobiilissa, on just se, että siinä ei voi heti maksaa. Siis se on niin enemmänkin niin päin, että se maksaminen mahdollistaa niin monet muut palvelut ja sen puuttuminen on se syy. Mä epäilisin, että puuttumisen syy on se, että Suomi on puhutaan niin hankala markkina sen markkinakoon takia. Nyt pikkuhiljaa vastaan oikeasti sellainen kriittinen massa älypuhelinkäyttäjiä, että ne kannattaa tehdä sellainen palvelu. Kyllä näitä maailmalla on paljon. Ja enemmän kuin sitä maksamispuolta, koska maksamispuoli vaan ei oikeastaan toimi missään, ei pelkästään Suomessa. Ja se, että sillä kortilla ei voi maksaa, niin jotenkin mä näen sen tilanne on oikeastaan se, että mun mielestä niin siihen kohtaan, kun ihminen on jo maksamassa, niin tilanne on voitettu. Se on jo tulossa asiakkaaksi. Kukaan ei käynyt siellä City Marketissa sille, että on niin vaikea tuo maksaminen, että ainakin mennä pois. Tämähän tapahtuu verkkokaupoissa edelleen, että sä menet verkkokauppaan, sä lastat ne tuotteet siihen, ja sitten se sanoo, että nyt pitäisi rekisteröityä ja hyppiä näiden niin renkaiden läpi. Todetaan, että ei pysty, liian vaikea maksamisprosessi. Mutta meidän maksamisprosessi on kaupoissa sen verran hyvä, että se voi jotenkin niin psykologisesti päätteellä tuntua siltä, mutta ei se niin oikeasti ratkea tätä tilannetta ollenkaan. Joo, Raatikaisessa menee ihan vaan tuosta Bluetoothista, niin mä en ole ihan varma, että halusit sä korostaa just Bluetoothin roolia teidän bisneksen kannalta vai ei, siis mun mielestä on vain jännä teknologia. Vai onko se vain yksi enableri siinä? Mutta lähinnä just siihen enablerin rooliin, niin haastaisin vähän, että sulla oli muun muassa se energiankulutus tai akun loppuminen. No, vaikka se on low power, niin ilman akkua sekään ei toimi. Ei toimi. Ihan samalla tapaa. Tai nopeus. No, siinä on se pairing. Pitää ensin bondata kahden laitteen. Bluetooth LE:ssä ei tarvitse bondata. Eli siis siinä ei ole mitään paritushässäkkää siinä mielessä. Me voidaan koodata järjestelmiä, joka parittaa laitteet keskenään. Voidaan, mutta sitten tulee tietoturva. No, silloin se tietoturva tietysti täytyy siirtää toiselle protokollatasolle, mutta se on täysin mahdollista. Ja sitten myös se tavallaan se luotettavuus, se proximity, niin NFC:ssä se on luotettava verrattuna Bluetoothiin, että se on kuitenkin epäluotettava ja toisaalta voidaan tehdä chippejä, jotka valehtelee. Mutta oikeastaan se niin juttuhan tässä ei ole se, että tehdään chippi, joka valehtelee tai että siihen vahingossa tulee liian monta ihmistä siihen niin sen rangen sisään. Ongelma on se, että mun mielestä NFC:ssä meillä on niin ambitiotaso liian alhaalla siinä mielessä, että me halutaan tyytyä ratkaisuun, jos me joudutaan fyysisesti koskettelemaan asioita. En tiedä, onko Bluetooth loppujen lopuksi teknologialla tulee tapahtumaan, mutta mä en vaan näe sitä, että niin kauan kun meidän täytyy fyysisesti interaktoida meidän laitteiden kanssa, että se on optimiratkaisu. Eli se Bluetooth on vain sellainen mahdollinen idea. Ja kuten sanottu, Square tekee jo kasvoilla maksamista. Niillä se ei ole Bluetooth, joka on tarkempi, niillä se on GPS. Ja se on aika kaukainen. Sinne tulee 100 ihmistä siihen ruudulle pahimmillaan. Ja silti ne tekee sille. Ja se on tuotannossa tällä hetkellä. Joo. On samaa mieltä tähän sekä. Ei ole optimi, mutta Bluetooth on vielä hankalampi. No. Ehkä erilaisia haasteita. Tietysti varsinkin siinä kohtaa, jos käytetään Bluetoothia sinänsä vaan sen proximityn löytämiseen ja tehdään kommunikaatio sitten cellular-verkon yli, niin päästään eroon lähtökohtaisesti näistä kaikista turvallisuusriskeistä, jotka liittyy siihen. Joka tietysti vaatii sitten cellular-verkon siinä ympärille. Joo, mutta sen tuohon sanoisin, mitä säkin jo korostit, niin silloin kun se asiakas on jo maksamassa, niin silloin taistelu on jo voitettu. Et paljon enemmän on siinä, että näissä bonusohjelmissa, niin yksi mitä me esimerkiksi vaimon kanssa, kun käydään tuolla isossa marketissa ostoksilla, niin meillä on 2 kännykän synkkautuvaa ostoslista. Vaimo kirjoittaa omaan kännykkäänsä tavarat ja minä tuon ne kaupasta. No, se olisi erittäin hyvä ratkaisu, mutta tässäkin näin, että jos jokin
toimija älyäisi tehdä heidän kauppaansa käyttöön optimoidun ostoslista softaa. Että tuon nää Sitarista, tuon nää Prismasta, niin että siellä on suoraan koko kaupan tuotevalikoima valittavissa ja voi vähän vertailla hintoja ja muita. Niin voisi ihan oikeasti vaikuttaa ostoskäyttäytymiseen, että kumpaan kauppaan mennään. Ja jos siinä vielä sattuisi semmoinen nappi, jos sanoisi, että ensi kerralla kun se näyttäisi sen sun ostoshistorian ja sanoisi, että by the way, mä tilaan nämä samat tuotteet joka viikko ja ostan, niin mitä jos toisit ne mulle kotiin? Et, kun S-ryhmähän on tämä palvelu, Alepan ostoskassa, mikä se nyt onkaan. Mielestäni hämmentävää on se, että niillä on kumminkin pääsy siihen S-käyttödataan, niin ne ei tarjoa sitä, että hei tässä on muuten sun kori. Koska se katsoo, että sä ostat aina nää. Koska ei niinku... En mä halua käydä kaupassa, en mä halua käyttää siihen aikaan. Varmaan kukaan ei halua käydä pääsistä oikein niin kun ostaa ruokaa. Jotkut haluaa mennä ostaa vaatteita, sen mä pystyn ymmärtämään vaikka vasten tahtoisesti. Mut joo. Vielä on yhden kysymyksen aikaa, jos... Siinä tapauksessa. Moi Simo Samlinkin. Keskustelut oli aika paljon siitä, että kauppialla on mahdollisuus tehdä kohdennettua kamaa, mutta kuluttajana mä haluan vain yhden ratkaisun. Joka ei ole, ettei mulla ole sitten Sittarin ja Prisman ja Sivan ratkaisut kaikki rivissä siellä näytöllä, vaan mulla on yksi maksu- ja kanta-asiakasratkaisu. No, siinä kohtaa kun saat yhdistettyä plussa ja S-kortin, niin mä epäilen, että sit saa Nobelin rauhanpalkinnon. Mutta se on totta, tietysti hankalaa on se, että meillä on monta brändiä, jotka kilpailee sun niin kuin ajasta, mutta nehän on ne, jotka haluaa omistaa sut asiakkaana. Ja ne tulee varmasti kilpailemaan. Sitten joku tietysti voittaa ja tuskin niitä vaan yhtä jää henkiin, mutta mä en tiedä, päästäänkö me tuosta teknologiakaan avulla sitten eroon, ellei me saada joku meta-applikaatio, joka sitten keräilee näitä, mutta no, siihen menee ehkä vielä vähemmän aikaa. Ettei tarvitse edellisen kysyä olla jännityksessä liian pitkään, niin tuo löytyy sellainen applikaatio kuin ruokakaupat tässä.fi ja se antaa niin tästä lokaatiosta nyt ruokakaupat lähinnä tarjoukset voi verrata ja sitten voi sen mukaan päätellä, että mihin lähettää vaimonsa ostoksille. Eli tämä oli viime vuonna Suomen paras mobiilipalvelu finalistilistalla ja nyt kun teillä on hyviä ideoita, teillä kannattaa tosiaan heittää omanne sinne ja sitten mä mainostan niitä sitten ensi vuonna. Okei, kiitoksia aktiivisesta keskustelusta. Kiitos SP:lle.